Serbian amerikkalainen Nikola Tesla syntyi keskellä yötä salamoiden iskiessä 10. heinäkuuta 1856. Tämä aikansa suurin nero puhui 8 eri kieltä ja piti hallussaan noin 300 patenttia. Mutta siitä huolimatta kuoli kuitenkin yksinäisenä ja rutiköyhänä hotelli New Yorkerissa 86 vuoden ikäisenä. Miten tämä maailmaa mullistanut keksijä ja aikansa yksi kuuluisimmista julkisuuden henkilöistä ja seurapiirimiehistä koki lopulta niin karvaan kohtalon? Noin 80% kaikesta teknologiasta, mitä tänä päivänä käytämme, on tavalla tai toisella Teslan ansiota. Isn't that amazing? Hänen patenteistaan kuuluisimpia on ympäri maailmaa levinnyt ja lähes jokaista kodista löytyvä AC eli vaihtovirta. Sen lisäksi Tesla keksi muun muassa radion, laaserin, sähkömoottorin Nikola Tesla around 100 years back, the induction motor. Ja yli 100 vuotta sitten täysin käsittämättömän radio-ohjaimen. Tesla ennusti myös todella osuvasti nykypäivän älypuhelimen, saaden siitä hullun tiedemiehen leiman loppuelämäkseen. Nikola Tesla suunnitteli kaikki keksintönsä valmiiksi päässään, eikä laittanut mitään paperille ennen kuin ne toimivat täydellisesti hänen mielikuvissaan. The encoded information on this disk is read by a laser beam. Erään maailmankuulun sijoittajakeksijän ja Nikola Teslan tiet kohtasivat kuuluisassa taistelussa 1890-luvun alussa. Thomas Edisonin DC eli tasavirta kohtasi Teslan AC:n eli vaihtovirran. Ja kaikkeen pitäisi tietää, miten tämä taistelu lopulta päättyi. Silti vain toisesta näistä herroista puhutaan koulussa, vaikka Edison ei ollut itse kummoinen keksijä, vaan lähinnä omisti patentteja rahantekoa varten. Itse asiassa hänen kuuluisin keksintönsä hehkulamppu saattoikin olla ostettu patentti, jonka hänen pari tusinaa harjoittelijansa perfektoi. Thomas Edison keksi kyllä yhden kuuluisan keksinnön, sähkötuolin. Edison itse asiassa teloitti sähköllä elefantteja, hevosia ja koiria live-yleisön edessä, kun yritti todistaa tasavirtasähkönsä paremmuutta, kun ei vielä ollut ymmärtänyt hävinneensä taistelua Teslalle. I understand. Pari päivää sen jälkeen, kun Nikola Tesla siirtyi tuon puoleiseen tammikuun 7. päivänä 1943, FBI teki visiitin hänen hotellihuoneeseensa ja takavarikoi junavaunullisen dokumentteja ja käsinkirjoitettuja muistiinpanoja. MIT:n professori John G. Trump oli valittu käymään läpi nämä paperit, ja 3 päivää takavarikoinnin jälkeen ilmoittikin, ettei papereissa ollut mitään merkittävää. Vaikkakin FBI:n 2017 julkaistuissa dokumenteissa selvästi kerrotaan täysin päinvastaista. Lisäksi FBI palautti vasta 9 vuoden jälkeen osan papereista hänen perheelleen Serbiaan. Kun varmasti maailman kuuluisimmalta tiedemieheltä kerran kysyttiin, miltä tuntuu olla maailman viisain mies, Albert Einstein vastasi, en tiedä, teidän täytyy kysyä Nikola Teslalta. Niin kuin Einsteinkin,
Tesla puhui myös intuition tärkeydestä. Nikola Tesla väitti, että hän oli onnistunut valjastamaan energiaa suoraan maan kuoresta ja langattomasti jakaa tätä ilmaiseksi ympäri maapalloa. Ehkä muistattekin kuuluisan Tesla-tornin. Tämä torni juuri piti olla kyseinen laitos, mutta 1900-luvun alun maailman rikkaimpiin miehiin lukeutunut John Piermont eli J.P. Morgan veti rahoituksen pois siinä vaiheessa, kun kuuli sanat ilmainen ja energia. 5 vuoden ajan Tesla kirjoitti kirjeen lähes kerran kuukaudessa tälle Titanicin omistaneelle pankkiirille, rukoilen, että tämä avaisi rahahanat. Mutta lopulta tornista jäi jäljelle vain pari ruosteista tolpan pätkää. So there you have it. Gourmet video for people who know and love video. Another bright idea. As far as role models, I think, there's obviously some of the obvious role models. I think Edison was certainly a role model, probably one of the biggest role models. Did you study Edison's life? Yeah, I read books about him, absolutely. And